kävikin vähän erikoisesti tässä juuri tuoreesti tein pienin mietinnän Delphi-keissistä ja siihen on hyvin hitaasti ja rauhallisesti tipahdellut informaatiota. Siksi olikin aika jännä, että nyt oli tapahtunut uusi tämmöinen hyvin relevantti tietovuoto nimenomaan sitä kautta, että siitä tiedetään, että sen takana on ihan oikea poliisidokumentti. Tarkalleen ottaen etsintälupa. Etsintälupa, jonka vuotaminen on itse asiassa näkynyt erinäköisessä vähän laajemmassakin mediassa jonkin verran. Ja näistä on noussut esiin se, että on ollut tämmöinen etsintälupa, että saadaan tämän herran Loganin talo tutkia. Ja siihen on sitten ollut perusteita, että mihin vedoten tätä hakulupaa on tehty. Ja tämän dokumentin sitten on vuotaneet tämmöiset lakimiehet, kai itse asiassa samoja lakimiehiä, jotka vuotivat sen aikaisemmankin Delphi-keissiin liittyvän tämmöisen kuulustelupöytäkirjan. Että he ilmeisesti on semmoisia, että ne kiertää tämän Delphin tapauksen ympärillä kaikkea mahdollista, mikä on niin sanotusti unohtunut punaleimaamatta tai muuta. Ja tämän dokumentin vuotaminen on johtanut osittain siihen, että nyt tätä Logania on ruvettu pitämään tämmöisenä supersuosittuna epäiltynä, mikä on ihan kiinnostavaa, koska julkisestihan aikaisemmin Logania ei ole mitenkään kovin vahvasti laitettu tämmöisten nimettyjen listoille nimenomaan poliisien toimesta, eli toki siis tyypit on netissä varsin suosittuna epäilleet tätä kaveria just sen takia, että hän itse asiassa näyttää aika paljon siltä sillalla videokuvatulta äijältä. Mutta se, mihin mä tässä lähden tarttumaan, on se, että mitä tästä nyt oikeastaan voidaan miettiä, koska mä en näe, että tää on varsinaisesti mikään muu kuin se, että on todiste siitä, että poliisi on jossain vaiheessa pitänyt tätä herra Logania hyvänä epäiltynä ja siihen on ollut hyviä argumentteja. Ja se, mikä tässä on kiinnostavaa, ei ole se, että mitä tämä dokumentti itsessään sanoo, vaan mitä tämä dokumentti sanoo yhdessä muiden faktojen kanssa, joita tähän asiaan liittyen tiedetään. Eli esimerkiksi tuossa takavuosina yksi poliisi lipsautti, että tähän tapaukseen liittyy tämmöinen tiedeulottuvuus, ja tässä on sitten ajateltu, että tähän liittyisi jonkinnäköinen tämmöinen DNA-todiste. Ja tässä kohden voi sanoa, että se todiste todennäköisesti viittaa näihin tuntemattomiin karvoihin, jotka siihen vaiheessa vielä oli tarkemmin identifioimattomia. Eli ne saattanut olla esimerkiksi eläinten karvoja tai muuta vastaavaa, mikä tietysti ei ole tavallaan mikään ihme, koska tämän Loganin tila on siinä mailla, missä nämä tytöt on hävinnyt, ja siinä alueellahan pyörii muun muassa hevosia. Ja tässä mielessä se voi olla ihan tämmöinen, sanotaanko, ympäristönkin aikaan sama saastumus, jos ne nyt on sitten jotenkin Loganin sidottavissa. Mutta se on voinut olla tietysti myöskin esimerkiksi tekijän koiran karva tai joku muu vastaava, että se tavallaan selittäisi sen, että minkä takia joiltain näiltä on sitten esimerkiksi tosiaan koiriin kiinnitetty huomiota näissä epäilyissä, että poliisi on ollut jotenkin kiinnostunut niistä, niin se on saattanut olla sitten, että sieltä on löytynyt jotain karvoja, jotka saattaa olla koiran karvoja, jos sitten tavallaan sen murhaajan koira yhdistetään DNAlla siihen murhapaikkaan, niin onhan se aika mielenkiintoinen DNA-todiste jonkun tyypin syyllisyydestä. Ei semmoinen DNA-todiste, mihin me ollaan totuttu, mutta ei se huono juttu ole tavallaan. Tämä niin kuin avaa just sen, että me tiedetään nyt, että siellä on ollut erityisiä erikoisia karvoja tai kuituja, joita tämä murhaaja on sinne jättänyt. Ja tämä toinen puoli, mikä tässä sitten on, niin on se, että tällä yhdessä aikaisemmassa haastattelussa on joku tämmöinen poliisihenkilö tullut sanoneeksi vahingossa ulos senkin, että tässä Delphin murhassa, siitähän ei ole kerrottu, että miten ne tytöt on surmattu, niin että siihen on liittynyt tämmöisiä niin sanottuja signatuureja, ja että niitä olisi ollut 3 kappaletta. Ja tämähän ei itsessään kerro hirveästi mitään, koska tämmöinen signatuuri, niin sehän on vaan sitä, että joku on tehnyt sen rikoksen jollain sellaisella tavalla, että siinä on tehty jotain, mikä ei ollut sen rikoksen tekemisen kannalta välttämätöntä. Eli siinä on jotain ylimääräistä. Ja nyt tähän vuotoon liittyen sitten niin me voidaan varmasti tietää, että se tekijä on ainakin vienyt sieltä jonkun tämmöisen
niin sanotusti muiston itsellensä. Ja tämä tämmöinen muistiinotto on semmoinen, mikä on tapahtunut. Ja me tiedetään todennäköisesti, mitä se on. Ehkä sitä ei suoraan sanota, että mitä tämä tekijä on ottanut siitä rikospaikalta. Mutta se saattaisi löytää sitten tässä tutkinnassa, niin on sitten mainittu, että kun sieltä rikospaikalta tiedetään hävinneeksi jokin asia, että jos se löytyy sitten tuolta epäillyn hallusta, niin sittenhän se on aika hyvä todiste siitä, että tämä kaveri on se murhaaja. Ja siinä seuraavassa lauseessa sanotaan, että muut tyttöjen vaatteet ovat löytyneet, eli me voidaan tästä päätellä epäsuorasti, että todennäköisemmin tämä on jokin tyttöjen vaatekappale, joka sieltä on viety. Eli toki muukin on mahdollista, tämä saattaa olla kielellinen fuck up, mutta se on, sanotaan näin, niin erikoisen täsmällinen fuck up, että mä sanoisin, että se on todennäköisemmin vaate kuin se on jotain muuta, mitä sieltä paikan päältä on viety. Samalla tässä sitten näkyy se, että se tekijä on ollut erityisen vereentynyt, mikä sitten tietysti rajoittaa näitä murhatapoja hyvinkin dramaattisesti, että se on saatettu esimerkiksi tylpällä esineellä tehdä se murha ja muuta vastaavaa. Tähän on voinut liittyä toinen semmoinen asia, mikä usein näihin signatuurijuttuihin on liitetty, eli tämmöinen niin sanottu ylimäärä väkivaltaa, eli sitä väkivaltaa olisi käytetty tosi paljon enemmän kuin on tarpeellista sen rikoksen tekemiseksi. Ja tämä tämmöinen ylitappaminen on semmoinen tunnettu yksi tapa tehdä tämä signatuuri. Ja sitten kolmas on tietysti asettelu. Nyt mä melkein sanoisin näin, että nyt kun mä ton ilmon ja siitä liittyvän keskustelua vähän kuunnellut läpi, niin se mun perusoletukseni tällä hetkellä on se, että nämä Delphi-murhat on ollut tosi raakoja, että se on ollut ihan hirveän iso se surmateko. Ja sitten toinen asia on se, että niitä ruumiita on jollain tavalla aseteltu. Ja sitten sieltä on tosiaan jotain varastettu. Ja tämä on kolme tämmöistä asiaa, mitkä me voidaan suhteellisen hyvällä varmuudella sanoa nyt on dokumentin perusteella, kun se yhdistetään muihin tietoihin, mitä on jo saatu. Eli nyt me niin kuin tavallaan tiedetään aika hyvinkin, että mitä ne kolme signatuuria ovat. Ja tämä tietenkin ajaa siihen, että me saadaan tietoa tästä rikostapauksesta, eli poliisin tietoja, riippumatta siitä, että on tämä Logan itse sitten syyllinen tai ei. Ja sehän on nyt tässä kuollutkin, että häntä ei koskaan oikeuteen saatu. Ja jotenkin, siis mä en usko, että se on Logan. Vaikka mä ymmärrän, että Logan on excellent suspect. Eli mä oon samaa mieltä siitä, että tämä kaveri on ollut ihan oikein tutkija poliisilta. Ihan siis senkin takia, jos me mietitään sitä, mikä muakin on hämännyt, niin on se joki. Että minkä helvetin takia se tyyppi on tullut sen sillan yli. Se silta on ymmärrettävä käyttää, koska se silta sulkee tavallaan paluureitin täysin. Ja kun sä kävelet sitä siltaa pitkin, niin ne tytöt ei pääse pakoon sun ohi mitenkään. Eli sä saat estettyä niiden paluun sille normaalille puistoalueelle just sillä, että se silta on se ainut reitti, mistä ne pääsee. Ja se on ollut se älykäs juttu, mutta me tiedetään, että se video loppuu siihen, että down the hill. Aina tässäkin tuli muuten varmistettua se, että se video on ollut melkein minuutin mittainen, mikä siinä on nauhoitettu, ja se loppuu siihen down the hilliin. Mutta tämähän on semmoista tietoa, mikä on tullut noissa aikaisemmissakin kuulusteluissa vähän esiin, että siellä ne poliisit tosiaan on tämän pituuden nyt sitten vuotaneet julkisuuteen. Eli siinä on melkein minuutin verran sitä videota, ja julkisuuteenhan siitä on laitettu joku sekuntivideota ja sitten pari sekuntia ääninauhaa. Eli se ei ole kauhean iso osuus, mikä on julkista tietoa siitä videosta. Joka tapauksessa se, että se käskee ne siihen down the hill, niin se on vähän semmoinen erikoinen, että minkä takia se on sen komentanut. Ja se voisi olla ihan järkevä argumentti, jos tämä on tosiaan tämä Logan, koska näitä löytyy Loganin omilta mailta. Ja sen takia se joen ylityskin voisi olla perusteltu, että hän pääsee vähän niin kuin omalle yksityismaalleen tekemään sen rikoksen, minkä hän on suunnitellut tekeväksi. Ja se tavallaan kertoisi osan siitä, että millä lailla tämä tilanne olisi saattanut eskaloitua. Joskin nyt mä en muiden todisteiden nojalla nyt hirveän todennäköisenä pidä, että se Logan on ollut, mutta on tavallaan antanut poliisille erittäin hyvän tämmöisen koherentin kertomuksen sille, että miten tämä keissi on voinut mennä. Ja sitten se todellisuus vaan on ollut jotain hemmetin paljon omituisempaa, kuten esimerkiksi pedofiilinen perhe, jossa isällä ja pojalla on yhteisiä harrastuksia, mikä näyttää tällä hetkellä olevan se päätutkintalinja, mihin poliisi on hyvin voimakkaasti sitoutunut. Tämä
kaikki tavallaan auttaa just siihen, että meillä on nyt jonkinnäköinen edistyminen julkisessakin keskustelussa tapahtunut tämän profiilin yhteydessä. Ja mä haluan tavallaan varoittaa vaan siitä, että nyt näissä tulkinnoissa ei liian äkisti mennä siihen, että koska poliisilla on ollut hyviä argumentteja epäillä sitä Logania, niin sitten Logan olisi jotenkin Keaton Kleinia ja hänen isänsä parempi epäilty. Mä käyttäisin enemmän sitä, että nyt otetaan irti tuosta dokumentista se, mikä siinä on sitä niin sanottua mekaanista informaatiota, ja mennään osoittaa sormella vasta myöhemmin. Ihan just sen takia, että sillä lailla me saadaan tavallaan vähän varmisteltua sitä, että ne meidän tulkinnat on edes jossain määrin todennäköisiä. Eihän välttämättä aina oikeita ole, mutta edes todennäköisiä. Ja tässä on nyt mun mielestä sellainen mielenkiintoinen, että mähän olen aikaisemmin esimerkiksi sanonut, että mä en usko, että ne tytöt on voitu ampua sen takia, että kukaan ei ole kuullut sitä. Ja nyt tää tavallaan korostaa just sitä, että jos on ollut tosi vereentynyt se murhaaja, niin silloinhan se on todennäköisemmin on tehty tällaisella lyhyemmän etäisyyden vempeleellä. Ja se uhkailuelementti siinä nousee aika voimakkaasti silloin esiin, koska kahta ihmistä on tosi vaikea hallita. Paitsi jos sä uhkaat sitä, vaikka sitä kaveria sillä lailla, että no niin, mulla on tää kaveri hallinnassa, jos sä lähdet juoksemaan tai huudat, niin sun kaverille käy tosi huonosti, niin siinä aika moni ihminen kuitenkin sitten ajattelee aika paljon sitä kaveriaan, koska me ollaan hypersosiaalisia eläimiä ja se tavallaan sen kuuluukin olla. Niin. Ja tässä mä tavallaan niin kuin vedän just siihen, että vahvisti itse aika paljon semmoisia juttuja, mitä mä oon aikaisemmin niin sanotusti teoretisoinut. Ja se ehkä kertoo siitä, että tämmöinen tietyllä tapaa vähän outo lähestymistapa, mikä mulla on näihin asioihin, niin se toimii vähintään jossain määrin. Eihän se nyt mitään Jumalan sanaa tietenkään koskaan ole, mutta se näyttää olevan suhteellisen hyödyllinen tämmöisen myöhemmin vahvistuvan teorian luomisen kannalta. Ja sitten tavallaan just se, että ne on helposti falsifioitavissa, niin sitten se aineisto tavallaan auttaa edistymään myöskin tehokkaammin. Eli ne huonotkin teoriat on semmoisia teorioita, mistä päästään sitten nopeasti jatkamaan eteenpäin, mikä on mun mielestä metodisesti tärkeä. Ja se on kuitenkin aika erilainen lähestymistapa kuin mikä se on se normaali, missä ihmisiä kiinnostaa se, että kuka teki, miten teki, bam bam bam. Ja mä en pidä sitä ollenkaan huonona, mun aivot vaan toimii eri tavalla. Ja mä näen tavallaan, että sen takia mun ei kannata lähteä leikkiin heikkouksilla, vaan mä lähden enemmän säätämään sillä, mikä mulla muuten periaatteessa toimii, ja sitten muistaa sen niiden rajoitteet. Eli kyllähän tässä aina välistä tulee hörhöteltyä. Juuri sen takia, että sitä tavallaan niin kuin lähdetään avaamaan sitä kelaa jostain semmosesta falsifioitavan teorian näkökulmasta enemmän kuin sellaisesta, mikä nyt oikeasti on erittäin, erittäin toimiva verifioitu malli ja muuta. Eli se vähän vaikuttaa siihen näkökulmaan, että millä lailla näitä asioita rakentelee. Mutta joka tapauksessa me nyt tiedetään tämän avulla aika paljon enemmän. Ja se, mikä tässä on kaikista jännittävintä, on se, että se on ollut ilmeisen sotkuinen murha, ja sitten siinä kuitenkin sanotaan, että ne tytöt ei ole puolustanut itteensä, eli se kuolema on tapahtunut jotenkin sellaisella tavalla, että ne on tapettu, että ne ei ole joko voineet tai pystyneet tai ehtineet reagoimaan siihen tilanteeseen, mikä kyllä rajaa jossain tapauksessa määrin sitä toimintaa. Että se kokonaisuus näyttää mun mielestä nyt siltä, että tässä on jonkinnäköistä muutakin mahdollista hallintaa ollut sitten, että onko siinä kahleitakin käytetty, ei voi tietää, mutta toi on tällainen mielenkiintoinen yksityiskohta, koska toi on tavallaan se yksityiskohta, jonka kautta voidaan kuitenkin saada tilaa jonkinnäköisen ampuma-aseenkin käyttämiselle. Eli mä en pidä sitä täysin mahdottomana, mä en pidä sitä tosi todennäköisenä, vaan just sen takia, että kukaan ei ole kuullut mitään laukauksia siellä. Siihen aikaan siellä kuitenkin on ollut aika paljon ihmisiä, niin että se jäisi kuulematta kokonaan, niin se on vähän semmoinen epäuskottava asia mulle. Eli mä ymmärrän toki, että jos siellä kuuluu laukaus, niin siitä ei välttämättä välitä silloin, kun se tapahtuu. Mutta sitten seuraavana päivänä, kun sä tiedät, että siellä on tapahtunut murha ja sä oot ollut paikalla, sä muistat sen laukauksen, niin se suhtautumistapa tavallaan siihen laukaukseen muuttuu hyvin äkkiä. Eli sä et välttämättä lue sitä murhaksen tilanteen aikana, ja se ei ole tavallaan todiste siitä, että nyt murha tapahtuu, mutta after the fact sä pystyt tavallaan tietää siitä, että suunnilleen mihin aikaan sä kuulit sieltä jonkun ampuvan jotakin. Ja tämä nyt tässä tietenkin on jäljellä, ja sehän on ihan mielenkiintoinen sinänsä, että tuolla Loganillakin on ollut ase, ja se on kantanut sitä fannypackissä. Ja sitten jos me katsotaan sitä Bridge Guy-videota, niin siinä on
periaatteessa hyvällä tahdolla nähtävissä, että sillä tekijällä on ollut joku fanipack, jossa sillä on ollut jotain, jolloin tämmöinen mahdollisuus tuli aseen käyttämiseen, vaikka vaan uhkailuun, niin on olemassa. Ja siinä mielessä tämä herra Logan ei ole ihan täysin tyhmä epäilty vieläkään, vaikka siis hän on tietenkin jo kuollut, niin se tekee hänestä vaikeasti tuomittavan tämän puoleisessa elämässä, ja tuon puoleisenhan minä en uskokaan, mutta joka tapauksessa nämä on tällaisia ensiasteen mietteitä, joita minulle syntyi tästä tilanteesta, että vaikka viisaat miehet kuinka sanoo, että ei pidä vaan hypätä pää edellä, mutta tietenkin, jos on tarpeeksi syvästi heittäytynyt näihin tarinoihin ja tähän, vaikka tässä rikostapaukseen, niin sitä hyvin helposti sitten lähtee vääntämään tämmöisiä juttuja vähän enemmän ja syvemmin sitten semmoisilla tavoilla, että ei välttämättä ole kaikista rauhallisimpia ja kaikista vähiten haihatteluteoreettisia.